Okei, ja tervetuloa taas Matrixin pariin. Ajattelin jatkaa tätä tässä nytten, kun taitaa jäädä pikkasen nyt toi Thing. Ja no siis ainakin tällä viikolla mä jatkan sitä lisää ensi viikolla. Ja kaverille semmonen ikävä uutinen, että mä en taidakaan alkaa niin nauhoittaa tota Blood Omen 2. Tämmönen päätös tuli tehtyä, kun mulla on tässä nyt muutama kuukausi kumminkin aikaa ennen kuin mä palaan taas Suomeen. Mitähän tuosta sanotaan tuosta agentista? Agentti, missä on agentti? Agents, impossibly fast, incredibly lethal and absolutely fearless, are hands down the deadliest enemies within the Matrix. You can never completely kill an agent, they'll just acquire another body that is plugged into the Matrix. At best, you can temporarily defeat an agent, but it requires more than just a lot of gunplay and fancy martial arts moves. Yep. Sano nyt mun pitää hakata agentti. Ei kyllä. Juu, mä osaan hyppiä. Silloin dessu. Down on the ground. Ei kiitos. Millään vittis jättää mua rauhaa. Täällä on agentti jossain. No, antaa tulla sitten. Sen mä varmaan agenttiin ees osuis. Kiipeeks tää mun mielestä tyhmästi, vai onks se vaan minä? Oikeesti toi on tyhmän näköistä. No niin, nyt lähtee kuule. Ei ollut kyllä ihan toi idea. Come on! Pistä se pyssy maan alas. Haluut sä jotain, hä? Au. Älä sano, että mä kuolen nyt tähän. Come on! No! Joo. Ehkä mä jätän noi agentit pikkasen rauhaa. Weep. Näinkö kaukaa mä joudun aloittaa? Voi harmi. No jaa, ihan sama. Ehkä mä en tappelekaan niitä agentteja vastaan, eli on ihan pakko. Et tosiaan syy... Lisää vielä tosiaan syy, miksi mä en aio sitä aloittaa, kun mulla tässä tosiaan... Muutama kuukausi ennen kuin mä lähden takaisin Suomeen. Sit mä jatkan siellä aikaa niin noita let's playtä, mitä mä oon aloittanut, kuten esimerkiksi... Mitä mulla näitä nyt oli?
Icewind Daleä ja tämmösiä. Ja mulla on vaan muutama kuukausi joulukuu. Mutta kuulukohan mun puhe, kun aseet pitää noin sairaan kovaa ääntä. No, joka tapauksessa. Et mulla on vaan periaatteessa niin vajaa se aika niin aikaa olla täällä ihan vaan sen takia, että mä aika varmaan alan pelaamaan Baldur's Gate Enchanted Editionia, jonka mä ennakkotilasin tänään. Ei oo mun päivä tänään näköjään. Ei pitäis selittää niin paljon. Matrix-liikkeitä. No, niin otan maita Matrix. Joo, älkää sanoko yhtään mitään. Mä nyt ette voikaan sanoa sen, mutta mä kuule kumminkaan. Sanokaa ihan vapaasti, vaan mä kuule kumminkaan. Niin no kommenttilaariin voi kyllä, sen mä voin kyllä kuulla. Kuulla lainausmerkissä. Nää ton vois kipata. En huomannu aluksi. Mut joo. Icewindia olisi kiva kyllä päästä pelaamaan, mutta ei oo mukana. Baldur's Gate toi 4-in-1 on Enchanted Edition mua kiinnostaa sinänsä enemmän ihan vaan sen takia, että siinä on niin... No siis se on just se on paranneltu versio. Toivon, että reiti haluu tekoälykin on toivon mukaan paranneltu sitten alkuperäisen pelin. No, älä nyt siihen jää kiipeämään. Akka se poliisi. Niin. The ghost juoksee päin seiniä. Taisi ottaa väärän pillerin tänä aamuna. Mä 15 kutia. Tätä on mun ainoa ase. Se on mun ainoa ase. Terve! No joo, tää... Kaveri sanoi, että tää hyväksi peli. Mistä mä noudan nää hyvät pelit? Mä en kommentoi siihen, koska se viime kertainen ajo-osuus oli jotain karseeta. Mut... Ei tää kyllä... Ei vielä oo ollut mun mielestä mitenkään älyttömän huono peli. Et kyllä tätä pelaa. Ainakin näin pahemman puutteessa. Tietää kukaan mihin pitää mennä, jos tietää, niin nyt sais sanoa. Aivan kun mä olisin mennyt tästä kohtaa aikaisemmin, niin kuin... Jep. No. Piti vaan heittää vähän kiertolenkin kautta. Se oli nopea. You okay? Man, reality can be a bitch. Tell me about it. You want a shot? Dr. Feelgood can fix you up. Right now, all I want to know is what's on that disc. Sir, we just received an emergency broadcast from the Logos. She did it. Yes, sir. The last transmission of the Osiris. This is Thaddeus, captain of the Osiris. It is 1803 on 1214, and I fear this will be our last transmission. Less than 2 hours ago, we were pinned between two search units near BZ-218. We tried to outrun them on the surface when our sensors went completely berserk. We didn't believe what our equipment was telling us until we ran smack into the middle of it. An army. Their army. It's massive. Oh, hundreds God. Of times the size of anything we fought. We are under heavy pursuit and have sustained critical damage. We are going to attempt an emergency broadcast drop in the Matrix. After that, all we can do is hope that somehow this disc reaches Zion, and if it does, it's not too late. Drop down in Zion broadcast. I want this data transmitted immediately. Emergency encryption. Lieutenant. Yes, sir. Is the Logos still in contact? Yes, sir. Get me Captain Niobe. Live feed from Zion. Jesus, it's Deadbolt himself. Give me that. K.
Captain, you and your crew to be commended. What you have done may prove to be the turning point in this war. Do you have a plan, Commander? Right now, I want every ship to return to Zion. Full protocol as fast as humanly possible. I leave the recall in your hands, Captain. Yes, sir, Commander. Captain. Niobe, please be careful. As careful as I can be. Joo. Jaa, taas Matrixissa. Full recall. Has that ever happened? Won't be easy making that many outcalls. That's why we're gonna use the airport. All those different payphones will make a trace impossible. We can split up and stay mobile. What could go wrong? Right. Esimerkiksi et osaa jää kumminkin niin... No jaa, en tiedä. No se tietenkin vois mennä vikaan, että Niobe ajaa. Tässä niitä ajokohtia et oikeesti enempää. Tää onkin jännä. You have reached the Daniel Institute of Dream Interpretation. Please record your message in the tone. I am calling to confirm that your order of red orchids will be delivered tomorrow by midnight. This is the Great Beyond Travel Agency. We will get back to you as soon as humanly possible. I am calling to confirm that your order of red orchids will be delivered tomorrow by midnight. Operator. Jax. Niobe, is that you? I'm not sure I can talk right now, Jax. Niobe, listen to me. They got Axel. Soren led everybody in after him. It's bad, Niobe, real bad. Where? The airport. What? We're at the airport. Please, you gotta help us. Agents have cornered Soren, they're moving Axel to the tarmac. If they get him in the air, I'll have to pull the plug. What the hell happened down here? Thought you said be discreet. It wasn't me. It's Soren. Agents pinched one of his crew. Now they've come in to try to rescue him. You? Yeah. Lucky for him, not so lucky for us. It's Axel. Shit. What do you want to do? See if you can help Soren. I'll go after Axel. Well, good luck. I'm certainly due for some. Okei. Tästä tulee oikeesti mielenkiintoista. Everybody doesn't know you're a threat. Can you breathe? Okay, stay calm. Help is on its way. How many of them were there? I swear I got one. Did you see any of them? He was right in my sights! I don't even know where Turn the sounds came from! Now. Okay, just take it easy. Try to relax. Please remain calm. All non-security personnel, please make your way to the nearest contact exit in orderly. I won't tell you again! Get back up here now! Drop him! Drop him! Backup is inbound. Ah. Näistä amatööreistä on mihinkään. Anna se pussi tänne. Oh yeah. Melkein kuolin. Ehkä mulla olisi kannattanut olla pikkasen varovainen. Joo, pitää kai olla. Come on! Oh shit! I'm scared. Not now. Keep going. Jesus, I'm under attack! I need backup, now! Copy that. Backup is on route. Oh ho ho ho! All non-security personnel, please make your... Melkein kuolemisessa ainakin. Varmaan pitäis kuunnelkaa käyttää aseita. Leave us alone. No, en mie teille olisi tehnyt mitään. Tuli vaan... Move in! Move in! Attack! Ei nyt mitään tuollaisia Matrix-juttuja tarvita.